No moi! Anna täällä, artisti äänikoutsi ja musaope. Ja tänään ei oteta hyppyä ihan tuntemattomaan, mutta täytyy myöntää, että mulle aika vieraalle osa-alueelle laitan jalkani nytten. Nimittäin mua on pyydetty reagoimaan Nightwishin Ghost Love Score Official Live-videon. Ja vaikka joskus teininä täytyy myöntää, olen ollut vähän raskaamman musiikin ystävä. Siellä löytyy Iron Maiden fanikautta, Children of Bodomi, Kiuosta ja sen sellaista. Mut Nightwishia tuli vaan aina jotenkin välteltyä. Varmaan siksi, että olisiko se ollut silloin jotenkin mulle liian mainstream ja piti olla erilainen nuoria. Eihän sitä nyt sen takia voinut kuunnella, kun muutkin kuunteli sitä. Ja sen jälkeen sitten tuli jatsit ja musikaaliteatterihommat ja muut. Nightwish vaan jotenkin aina jäi. Mutta se ei tarkoita, ettenkö mä ois tosi kiinnostunut tästä vedosta. Ja kyllähän nyt kitteelläistä symfonista musiikkia mielellään kuuntelee. Ja etenkin Florin laulusta olen äärimmäisen kiinnostunut, koska olen kuullut siitä aika villejä juttuja. Hän taitaa olla aikamoinen äänellä trapetsitaiteilija. Eiköhän mennä. Vitsi miten eeppistä. Okei, ennen kuin edes biisi alkaa, tää intro aivan törkeen kova imee tänne sisuksinsa ihan kunnolla. Ja kuinka fressiä, kuinka raikasta on se, että ei tarjolla heti alkuun perus 4/4 tahtileja, vaan tälleen nopeasti laskettuna korjatkaa, jos sulle tarttuu tää tahtilaji paremmin korvaan. Mulla nyt vaan tulee tässä hetkessä tämmönen vaikutelma, että olisiko siellä ollut 6/8 plus 5/8. Imu oli ihan mahtava, ne soljui yhteen tosi kivasti. No problem. Enemmän tämmöstä headbangeria. Sielläkin vielä vaihtuva tahtilaji. Rauhoitetaan tilanne. Taitaa olla 4/4. Nyt pitää tähän jättää, koska tässä on tosi hyvä demonstraatio. Täällä on ihan varmasti taustalla jotain musikaaliteatterilaulutreeniä tai sitten glasarilaulutreeniä. Flor tuli sisään ihan erilaisella laulutekniikalla, mitä mä oletin. Siellä on upeasti resonoiva aukinaisella vokaalilla eteenpäin tuleva soundi, semmoisella glasarinomaisella vibralla. Uskomattoman upea happikontrolli ensinnäkin. Tässähän siis fraasit, saatat siis hapen, ja sitten fraasi on paljon pidempi, mitä normaalisti populaarimusiikissa. Tää vaan sitoo ja sitoo ja sitoo fraasia pidemmälle ja pidemmälle, mitä joku perus radiopoppiisi sitois. Ja siis tuo leukatyöskentely. Tästä miten tää sormi menee. Tästä mä puhuin muistaakseni siinä Jannikan videossakin. Tätä tarvitaan tosi paljon.
mitä muuta? Sijoitus on klassinen. Tää soundi vaan tippuu tosi rennon tuetusti tommosen törkeen eeppisen symfonisen instrumentaation päälle. Ja näiden voksujen ja ton muun instrumentaation liitto on toistaiseksi minun mielestä äärimmäisen kutsuva. Mikä meillä nyt on ero tuohon ensimmäiseen säkkäriin? Mun mielestä tässä alkoi toinen. Niin siellä on erilainen soundio floorilla. Siellä on selkeästi massaa, lisää puheenomaisuutta on tullut sinne mukaan, mutta kuitenkin ollaan vielä vahvasti siellä kevyellä puolella. Siellä on siis nyt lisää resonanssia, painokkuutta. Se ei ole enää täällä, vaan se on enemmän täällä. Kuunnellaan lisää. Siis Floorin happikontrolli on aivan jumalainen. Siren from the deep came to me, sang my name, I love it. Ja nyt me ollaan jo tosi puheenomaisessa rekkarissa. About that dream of mine, worth everything I may ever be. Siis, missä me ollaan? 3.30 nyt. Pystyisinkö mä ottaa... Tää on tosi pop-soundissa nyt. Ja me lähdettiin semmoista hirmu klasarimaista positiosta. Olisiko tossa? Light, wow, tällaisessa. Ja jos me mennään takas tohon 3.30. Aivan eri ote. Child will be born again, that siren carried him to me. Me ollaan täällä rintarekkarissa. Todella puheenomaista, mutta kuitenkin meillä on siellä rentoa, tuettua vibraa. Tää on sellaista laulavaa edelleen. First of them true loves, sitting on the shoulder. Aivan mielettömän hienoa artikulaatiota. Angel without care for love alone. Ihan ihanaa näillä olla mukana. Tää jättää tosi paljon tilaa. Kato nyt, miten mukana tuo yleisö on. Todellakin symfonia. Kuinka monta eri osaa meillä on jo ollut?
Bändi lavalle, let's go! Kuusi minuuttia ja 10 sekuntia on mennyt kappaletta ja nytten me löydetään sieltä tämmönen kunnon pop-rock-soundi. Varmaan kohta tulee ihan semmoista kunnon pelttiäkin sieltä. Florin tarinankerronta on ihan mieletöntä. Tuo artikulaatio tulee läpi. Musta tuntuu, että ainakin joka ikinen natiivi enkun puhuja saa joka ikistä sanasta selvää. Ja siis nämä muut pienet asiat, mitä hän tekee, esimerkiksi tästä tämän fraasin loppu. Ei, seuraava. Se häipyy loppuun ja instrumentaatio ottaa siitä koppia. Ihana pieni, täydellisesti hänen edeltämänsä fraasiin sopiva ele. Nyt mä pysäyttelen koko ajan, mutta nyt tapahtuu tosi paljon. Mikä se oli se? Nyt mulla on näin löysä paita, niin se ei näy. Mutta tuossa on pallea muuten todella stydisti työssä. Siinä on aika paljon työtä ja se näkyy myös siinä, kuinka paljon Flor ottaa happea. Melkein nopeiten koko tässä biisissä, melkein joka toisen sanan jälkeen. Ja mitä siinä sen jälkeen tapahtuu? Flippaaks hän sitten suoraan? Siinä on upea vaihto tommosesta klassisesta positiosta, klassisesta äänen sijoituksesta, tommosesta pyöreästä. Onko se bring-sana, missä mennään tommoseen rockimpaa soundiin? Kyllä. Hieno. No nyt alkaa tulee sitä raspia, ei ihan kauheasti, mutta tollaista niinku twängähtävää. Eli twang, kun puhutaan twangista, niin se tarkoittaa tällaista niinku nasaalimpaa soundia. Twang, se ei ole twang, vaan se on twang. Ja sen avulla etenkin mun mielestä naisraspi kuulostaa aika siistiltä, tommonen pop-rock-raspi. Mikä toi? Siellä lietsutaan oikein.
Tossa on muuten taas palleja semmosessa tykityksessä, että ei mitään rajaa alas. Missä me ollaan? Kadotin. Tossa. Ja mä ollaan puolikkaalla. Tää leikkaa niin äkkiä. Mä yritän löytää sulle semmoista paikkaa, missä näkyis Florilla on tommonen kiinteä, onko sillä nahkapaita vähintään päällä, niin sillä pitäisi näkyä semmonen liike samalla kun palleja kytkeytyy. Tuossa noin ja huomaa, miten hartiaseutu ei kiristä yhtään. Kaikki on rentoa, todella rennon tuettua. Mennäänkö vähän taaksepäin vielä? Siellä se palle ja sätkii kuule. Wow. Aika mahtava vertti oli tässä, wow. Kaikesta tommosesta tykityksestä takaisin näihin uskomattomiin pitkiin fraaseihin. Siinäkin vaihdettiin tosi glasaripositiosta takaisin vähän tommoseen stydinpää sekoitteeseen. Nyt ollaan aika korkealla, niin se on sellaista sekoitepelttiä. Nice. Joku sen tiiviiseen soundiin. Hold your night wish. I'm done. Aivan mieletön. Kuunnellaan tää nyt uudestaan, mä en kestä. Yeah. Okei. Nyt siis ihan oikeesti tuntuu, että mä oon sanaton jälkeen vitsi mikä sinfonia. On taitanut toistaa tätä sanaa tämän biisin aikana aika monta kertaa, mutta sille täytyy olla syy, miksi. Tai sen täytyy olla se syy, miksi tätä biisiä kutsutaan Ghost Love Scoreiksi eikä vaikka Ghost Love Songiksi. Se olisi aivan liian vähättelevä tälle kappaleelle. Vokaalit ovat
todella monipuolisia. Mä en ole pitkään aikaan kuullut kappaletta, missä olisi noin paljon kaikkea. Alun glasari-teemasta oltiinkin kohta jo vähän stydimmässä soundista ja siitä taas vähän stydimmässä soundissa ja kohta käytiin takas glasari-soundissa ja sitten yhden fraasin aikana flipataan glasarista taas vähän painavampaa rockisoundia ja kohta huuetaan jo yleisölle ja ihan mielettömällä tekniikalla. Raspi on tässä edessä, se ei kurista täällä takana. Hartiat ei nouse, vaan ne pysyy nätisti matalalla. Palle on mukana. Ryhti on ihan mieletön. Lava, karisma ja presenssi on aivan 6/5. Nyt tulee ihan sairaan köyhää settiä, kun ei oikein meinaa keksiä mitään, mikä kuvaisi tarpeeksi ylistävästi tätä. Siis puhumattakaan ylipäätään kaikista kuorokööreistä ja muusta instrumentaatiosta tässä takana. Oliko se Holopainen, kuka tätä säveltää? Katsotaas. Kyllä. Tuomas Holopainenhan siellä takana on. Kiitos tästä lahjasta musiikin kuluttajille, Tuomas, ja kiitos Floor aivan älyttömän mielenkiintoisesta ja upeasti tehdystä vokaalityöskentelystä. Mun säkki alkaa nyt olla aika tyhjä. Mä jään sulattelemaan tätä suurta sinfonista palaa varmaan ensi viikoksi tänne. Mutta kiitos, kun suosittelitte mulle tätä biisiä. Mitä sun mielestä mun pitäisi reagoida seuraavaksi? Ja mitä mieltä sä oot ollut näistä reaktioista tähän asti? Seuraavaan kertaan. Moi moi!